Meillä on erilaisia keskustelupalstoja ja chatteja, joita me nuorten kanssa hyödynnetään. Ja ihan alun alkaen tämä alkoi IRC-galleriasta, eli Kirkon hengellinen elämä verkossa projektista, jossa oltiin pari vuotta ja sieltä se on sitten levinnyt eri alustoille. Kaikista aihealueista. Nuorilla on kova tarve kysyä ja kyseenalaistaa ja kokeilla rajoja, mutta myöskin on paljon semmoista, että halutaan tämmöiseen privaattikeskusteluun, eli on oikeasti joku asia, mistä halutaan puhua tai kysyä. Ja tietysti meillä kirkossa on se oma osaamisalueemme, nämä hengelliset kysymykset, joihin sitten ollaan valmiita myöskin vastaamaan ja niistä keskustelemaan. No usein se tietysti liittyy niin kuin syyllisyysteemaan, että onko se ja tämä he tuo sallittua ja voinko saada sen anteeksi ja miten se on oman luojan edessä ja voinko antaa itselleni anteeksi. Eli mennään hyvin niin kuin syvälle tämmöisiin niin kuin minuuden kysymyksiin ja siihen, että hyväksynkö itseni tai olenko Jumalan silmissä hyväksytty tai näin poispäin. Että monesti niin kuin se alkaa sillä, että kysytään, että mikä kaikki on sallittua, mikä on syntiä ja mikä ei. Ja sitten kun niistä keskustellaan, niin nuori myöskin niin kuin vapautuu ja saa näkökulmia niin kuin näihin aiheisiin. No, kyllä mä mielen itteni pääosin läsnä olevaksi aikuiseksi, mutta haluan myöskin niin kuin olla kirkon työntekijä ja tuoda sitä identiteettiä esiin, mutta että mun tehtävä ei ole tuputtaa omia näkemyksiäni nuorille, vaan kyllä se on aina nuoren ehdolla käytävää keskustelua. Emme me käännytä. Se ei ole suinkaan tarkoitus. No tietysti se, että meitä kokeillaan kaikin tavoin ja kyseenalaistetaan kirkkoa ja haukutaan kirkkoa ja tavallaan se tuntuu välillä aika kipeältäkin, että itselleen tärkeä asia niin kyseenalaistetaan ja lyödään lyttyyn, mutta sitten pitää aina ymmärtää, että se on nuorten tapa niin kuin haastaa meitä ja katsoa, että ollaanko me niin kuin hyviä tyyppejä vai ollaanko me ihan luusereita. Ja sitten niin kuin tavallaan, että sä et päästä sitä niin kuin henkilökohtaiseksi, vaan että me edustetaan tiettyä asiaa ja ne kysymykset koskee sitä. Ehkä mä oon saanut niin kuin itsevarmuutta siihen, että en lannistu, mutta totta kai kun ihmistä loukataan tieten tahtoa, niin ihminen loukkaantuu. Mutta siitä pääsee ohi ja meillä on onneksi erittäin hyvä työnohjaus myöskin saatavilla tähän verkkotyöhön jatkuvasti. No se on vähän niin kuin, että vaikeuksien kautta voittoa, että ei mikään tule niin kuin ilmaiseksi ja mitä ihminen niin kuin saa siitä, jos kaikki menee helposti ja helpoimman kautta. Mä ajattelen, että se, että me kohdataan meidän nuoria, niin on niin kuin meidän kaikkien vastuulla. Ja se, että me ollaan läsnä olevia aikuisia siellä, missä he ovat. Ja sitä vastuuta ei voi niin kuin paeta sillä, että se on vaikeaa tai siellä tulee haasteita. Mä ajattelen, että sosiaalinen media tuo kristillisiä arvoja esiin samalla tavalla kuin muussakin meidän työssä. Eli että me ollaan siellä, missä seurakuntalaiset on, me ollaan heitä varten ja kuljetaan rinnalla. En mä osaa oikein muuta sanoa siihen. Ja mä kävin yhden keskustelun kerran yhden 15-vuotiaan tytön kanssa ja se alkoi se keskustelu just sillä tavalla, että hän kysyi, että onko esiavillinen seksi syntiä, onko kiroilu syntiä, onko se ja tämä syntiä ja mä olin ja näin poispäin, mutta sitten hän oli niinku hyvin yllättynyt siitä, että minkälainen seurakunnan työntekijä siellä verkossa voi olla. Mä en niinku siinä tilanteessa hämmentynyt hänen kysymyksistään, vaan hän tuli kuulluksi omien kysymystensä kanssa ja se oli ehkä semmoinen yksi merkittävimmistä onnistumisista, mistä tuli itselle hyvä mieli. Yksi kriteeri, mikä mun mielestä tekee toiminnasta hyvää, on vapaaehtoisuus. Eli meillä on ihan älyttömän paljon vapaaehtoisia, jotka haluaa toimia verkossa, olla nuorten kanssa läsnä. Että meitä on paljon
viran puolesta toimijoita, mutta et jotenkin halusin nostaa kyllä vapaaehtoisten niin kuin merkitystä. Et ilman heitä ei myöskään nämä hommat toimisi, koska resurssit ei riitä pelkästään niin kuin työntekijöiden voimiin.